Morjesta, YouTube on mun kanavani tilaajat. No niin, unboxas videota taas pitkästä aikaa. On tämmönen boksi. Mä avasinkin tätä tuossa aiemmin, että saa vähän helpommin tätä. Helpommin avattua tämän. Täällähän se on. Spere-tuotannon parhaat. Kolme. Spere-tuotannon parhaat. Neljä. Ja Spere-tuotannon parhaat. Viisi. Näissä on ihan hyviä leffoja kyllä. Mä ostin parin leffan takia nämä. Eli Speedy Gonzales ja Hirttämättömät. Niitten takia mä ostin tämän. Varmaan on ihan hyvät leffat ne, että osan noista muista mä oon nähnytkin. Sitten otetaan tämä. Noni, Darkwood My Pit Throne, eka levy, eli Heirs of the North Star. Erittäin kova lätty. Sitten otetaan tämä, minkä mä luulenkin. Tai mikä tämä on tämä paketti. Tää onkin vähän tällainen kinkkinen. Voi perse. Kinkkinen paketti. Ei sinä mitään, kun puukko löytyy, niin saadaan. Ja täällähän se onkin, mitä mä ajattelin, että täällä on. Tämä onkin hieno. Eli Dark Woods My Pit Rountin Heirs of the North Star -paita. Aivan upea paita. Sitten olisi vielä yksi paketti boksaamatta. Sen takaa saa tuosta revittyä kätsystä. Noin. Tämä ei iso olekaan. Ihan pieni vain juttu. Eli tällainen. Tietääkö kukaan, mikä tämä on? Minäpäs voin kertoa sen vaikka heti teille. Eli kameran kaukolaukaisin. Erittäin kätevä juttu. Saa selfieitä otettua hyvin tuonne YouTubeen. Nyt sitten tällä. Ei siinä mitään, siinä oli tämän päivän unboxaukset ja katsellaan taas sitten seuraavassa videossa. Muistakaa, kun ne ollaan heviä, niin on mieli leviä.